Nylanderille, joka heittää toiselle puolelle. Ja siellä joutuu Suukos tekemään valtavasti töitä siellä. Stenforsin kanssa sitten Jalo pääsee sieltä. Ei, tulee ensimmäinen maali! Juho Sorri parantelee omia pisteennätyksiä, kirjoittaa 30 pisteen tälle kaudelle. Hirvisuo menee syvyyteen, sitten sen tulee Jalo. Jalo pyörättää rystyltä sen toiselle. Oi, miten pelattu tilanne. Stugos näkee todella nätisti. Ja veto siinä pikkasen Jalolla epäonnistuu. Ja sitten Kailiala pommi! Voi hyvänen aika, mikä paikka. Joo, tämä matchup tässä kentillä, niin Tolssi ykkösen pitää pystyä puolustamaan nyt laadukkaammin, että siinä pikkusen kivioja nukkui tuosta, mistä lähti tuo tilanne rakentumaan siinä alussa, ja lapaa ei saa antaa tuolle pitkälle auki sitten, miten nyt. Heittää sinne Karvoselle keskusta ja sitten lähtee taas toiseen suuntaan. Hirvis Hoikkanen ja vetää sinne ylämyllyyn kyllä. Pistää sinne oikealle hyllylle kyllä pallon, ihan kliininen viimeistely kyllä. Se oli maailmanluokan viimeistely Hoikkaselta. Salminen ja laittaa palloa syvyyteen. Sitten se lähettää Hyytiäinen sisään, vetää. Rantaniemeltä torjunta, mutta Jakko, pallo tulee sieltä Laaksosen Nikolakselle, joka sitten pääsee lyömään roskat niin sanotusti sisään. Joo, siinä hävittiin tuo irtopallotilanne. Veikkaisin, että Hirsikorpi tulee sitten tuohon kolmanteen kenttään. Se voi olla sellainen homma, että on kyllä välitalolla sitten, että ei paikat kestänytkään vääntää sitten tosissaan. No, Anssilla on... Ja siellä. Ei hyväksytä. Ei hyväksytä. Maalivahin aluetta taettiin tuolta tuomari, joka oli hyvin kyllä sijoittunut, että... No, on siinä selkeästi. Alueen sisältä aivan oikea tuomio. Hyvä peitto jälleen sieltä Valtti Karvoselta nyt vaihteeksi. Sitten Thunbergin rohkea, hyvää pelaamista. Aivan hienosti kyllä rakentaa nyt tuossa 3-1, 2-0. Karvonen tarjoilee! Ja kukas muu Virran Kariha sieltä pääsee. Puolustajalta väkevä nousu sinne takatolpille. Oli todella hieno kääntömaali. Ja tuossa niin kuin Wikstedin Antti ja Thunbergin esityö varsinkin tuohon, niin oli laadukas. Pystyvät tuolta paineen alta suht laadukkaan. Kailiala uudestaan. Pienellä Forsmanista Hautaniemi. Pienellä käytöllä. Sitten jälleen tulee tänne puoleen kenttään. Hirvisuo lähtee vetämään ja on kyllä laatuka. Laatua oli nyt vedossa. Siinä ei ollut kyllä mitään kahta sanaa. Joo, todella ottamaton tuonne, jos se tuosta saa tuota peittojen ohi, niin potentiaalia tuottaa tuonne ylöspäin, niin tässä tappiotilanteessa varmasti niin kuin ihan puhtaasti sen takia. Sitten Stugos nostaa jalalla, levittää toiselle puolelle Kailialalle, ai kun Jalo on siellä. Siinä rupeaa selkäranka rapisemaan kyllä, nyt pistetään sellaista maalia kyllä, että ei minkäännäköistä palaa jää kyllä maalivaiheelle. Todella hyvällä maltilla Kailiala vielä siirtää tuonne takatolpalle. Viiksten. Ja sitten sieltä tulee Laine, jättää hienosti Laaksoselle, oi mikä maali. Nyt tulee kyllä sellaista ylikävelyä, pikkasen karkailee pallot ja sitten vastaiskusta täräytellään välittömästi. Voisin kuvitella, että tämän kentän tehtävä Olssilla on yrittää saada tuo pallo omille ja sen jälkeen niin Veska lähtee aika vihaseen tuolta maalilta. Jalo Kailiala ja toisinpäin sitten. 2-7, näinhän siinä käy yleensä, kun lähdetään hakemaan niitä. Väkisin niitä palloja ja muuta, niin sitten se unohtuu. Joo, nyt on noita kriittisiä tämmöisiä palloja nyt sitten. Hoikkanen siellä peittoliikkeellä, Karvonen rakentelee siihen sitten Westerinen, sitten kääntää Salminen toiseen suuntaan, 3-1, Hautaniemi, Hoikkanen. Ja pistää sieltä sitten vaan Kainalon alta pallon sisään ja Hoikkanen henkilökohtainen pieni veivi sieltä ja